kunnassa, Sanu. Enkös olekin enkös. Sanokaa hyvä. Taisin lololo. Saa aika jousi ei sui. Etkö sinä koskaan siivoa takasi? Oliko täällä mahdollinen kossu? On pakko päästä pois, siois. Hyppään pyörän selkään, pakko päästä paskat pois. Joi, ajaa vaikka Puolaan, tai nähdä Murmanskia ja Kuolaan. Suunnaksi käy vaan suunta. Mamma voi olla, tajunnan rapoilla. Ei mulla ollu mitään muita ystäviä ku Kalle ja syöpä. Kauppa on nyt kauppa. Vaan mene rikki. Purkit. Ladies and gentlemen. I like to make a run. Little. 50 big ones. Big. I got you that really neat one in the commercials. You know the one that goes sassy squeak.